Hyvät lapset, äiti lähtee nyt töihin. Äiti on sairaanhoitaja ja sairaanhoitajan ammatti on raskas ammatti. Se on 3 vuoden työtä. Aamua, iltaa ja yötä. Jos äiti meinaa välillä vähän simahtaa, niin äiti varastaa osastolta vähän lääkkeitä ja syö niitä enemmän kuin on tarpeenkaan. Niillä äiti jaksaa. Äidin on jaksettava, sillä äiti on yksinhuoltaja ja yksinhuoltajan ammatti on raskas ammatti. Se on 3 vuoden työtä. Aamua, iltaa ja yötä. Mitä se menikään se äidin suosikki-iskelmä? Mä joka päivä töitä teen, joka ainoa aamu 7 meen. Aivan ihana iskelmä. Sanokaapa, miksi äiti ei koskaan voita lotossa. Minäpä kerron miksi. Teidän takia. Te penikat olette syntyneet väärinä päivinä. 10 vuotta on lotonut teidän syntymäpäivillä, eikä ikinä mitään. Ei ikinä. Se on teidän vika. Teistä ei olisi lottonumeroksi. 7 väri, joka on vitun lauantai. Mutta nyt tämä lakka lähtee vähän rentoutumaan. Tänään on äidin ainoa vapaa-päivä kuukauteen. Tehkää läksyt, imuroikaa, ei viinaa, ei tupakkaa, aamuksi puhtaat sukat ja kastelkaa kukat, heipä hei. Tää onkin vähän hienompi ravintola. Oikein 3 tähden vaakunahotelli. Täällä on soitto-orkesterit, kalliit paukut ja koko kaupungin kerma. Äiti istuu tähän baarijakkaralle ja alkaa katselemaan uroksia vähän sillä silmällä. Tässä puuhassa äiti on elementissään. Äiti niin tykkää suomalaisista iskelmistä, koska ne on niin totta. Äidin oma elämä on valhetta, mutta iskelmien kautta äitikin tuntee olevansa tosi. Nyt äiti aletaan tanssittamaan. Komea mies kumartaa ja äiti painautuu vierasta miestä vasten ja tuntee tämän partaveden tuoksun. Äiti oli melkein unohtanut, miten hyvälle mies voi tuoksua. Vahvat käsivarret sulkevat äidin syliinsä ja vievät ympäri parkettia varmoin ja jäntevin askelin. Mies ja tanssi tuntuvat niin hyvältä, että äiti alkaa huimata. Lattia pyörii. Kattokin pyörii. Kaikki pyörii. Meikit levinnyt. Tukka sotkussa ja kaulassa jäljet. Missä äiti on? Äiti kurkkaa vessan ovenraosta ja näkee vaatteensa eteisen lattialla. Äiti ei uskalla ilmoinen sekaisella huonteessa tällä kertaa makaa. Sillä äiti muistaa kotiutuvat lapset. Miksi minusta ei tehdä iskelmää? Tai kirjoiteta kirjaa? Miksi äideistä ei sävelletä sinfonioita? Miksi? Siitä, mistä tällaisen tavallisen naisen elämässä todella on kysymys, siitä ei kukaan kirjoita. Tässä on todellista runoutta. Tässä tilanteessa, tässä missä minä nyt olen. Kun peilistä katsoo huora ja sydämessä huutaa kotiin jätettyjen lasten nimet, eikä viime yönä kyrpää runkannut käsi uskalla vessan ovea aukaista. Tässä on todellista runoutta ja todellisen laulun aihe. Tai siinä, kun lapset ympäri Suomenmaata kysyvät, että äiti, missä isä on? Minne se meni? Miksi se on poissa? Niin siinä tavassa, millä äidit ympäri Suomenmaata noihin kysymyksiin vastauksia taikovat, niin siinä taikomisen tavassa on todellista runoutta. Ja niiden valheiden synnyssä on todellisen runouden synty. Tai siinä, kun latoo viikon vanhaa tarjouspaskaa jääkaappiin ja tajuaa, ettei koskaan pysty, vaikka kuinka yrittäisi, lapsillensa parempaa ruokaa tarjoamaan. Ja siinä, kun tajuaa, että oma lapsi on oikeasti tyhmä kuin saapas. Sen tajuamisessa, sen totuuden hyväksymisessä ja sen totuuden kätkemisessä sydämensä pohjamutiin, siinä on todellista runoutta. Tai siinä, kun väsyneenä laittaa lapsiaan nukkumaan, tuo yhdelle vettä, pissattaa toista ja niiden vihdoin nukahtaessa istuu siinä sängyn laidalla, katsoo niitä ja tajuaa, että niin paljon lapsiansa vihaa, että voi sinne koska tahansa tappaa. Siinä on todellista runoutta ja todellisen laulun aihe. Äiti, joka lastansa vihaa. Äiti, joka lapsensa vihalla syöttää, sillä sen kasvattaa ja hengissä pitää. Mutta älkää luulko, että vihavoimalla on helppoa elää.
siihen kykenee harva. Mutta jos siihen pystyy elämään silkasta vihasta, niin silloin ihmiseen ilmestyy todellista voimaa, uhmaa ja ylpeyttä, jolla selviää maailmasta. Todellinen viha on harvinaista. Viha on kaikkien päähän potkittujen, syrjittyjen ja hylättyjen ihmisten tunne ja niiden paras ja ainoa ystävä. Vihan voimalla elää neekerit, mustalaiset, yhteiskunnan pohjasakka ja tällaiset yksinhuoltaja-ämmät, kuten minä. Viha asuu siinä 3 markan hernekeittopurkissa, jota viikosta toiseen lapsille syövät. Viha kävelee niillä reikäisillä kesäkengillä, jotka olet 30 asteen pakkasia varten itsellesi kokoon kursinut. Vihan voimalla olen minäkin lapseni kasvattanut ja olen siitä ylpeä. Niin että vihatkaa lapset, vihatkaa jo ennen kuin se ensimmäinen lyönti tulee. Niin että kun se sitten oikeasti tulee, niin te pysytte pystyssä ja teillä on varaa kääntää sille lyöjälle vielä se toinenkin poski. Niin että kun tämmöinen nainen sitten kerran kuukaudessa tai kerran 2 vuodessa lähtee vähän juhlimaan, meikkaa niin, että kökkyrät vaan ripsistä roikkuu, teräyttää sitä hajuvettä niin, että koko kaupungin osa haisee, juo itsensä heti humalaan, pärähtää itkemään ensimmäisen iskelmän soidessa ja lähtee sen jälkeen siitä vessan kulmalta kenen tahansa tuhrumulkun matkaan sen takia, että on kosketuksen ja hellyyden puutteesta niin kipeänä, että voisi arkisin vaikka pystyyn kuolla. Niin älkää tulko tuomitsemaan tai moralisoimaan. Kun te ette tiedä puoliakaan siitä, mitä tällaisen naisen päässä liikkuu, millaiset tuulet sen sielussa puhutaan ja mistä sen elämässä todella on kyse. Niin että jos se sen yhden illan aikana yrittää elää enemmän kuin muut, tai enemmän kuin on mahdollista, niin antakaa sen naisen yrittää. Ja jos se vaikka joskus vähän enemmän onnistuukin ottamaan, niin ketä se haittaa? Tai keltä se on poissa?